Tästä tultiin sisään ja tässä oli pesuhuone. Täällä on pieni tämmönen marsuhaju, vetämätön vessa, jonka vedin justiinsa. Sitten tuolta suihkun alta valuu tuollaista jotain epämääräistä töhönää, jota jälkiä tässä on pitkin lattiassakin. Tässä on sauna. Tää on sauna. Valoja tänne ei syttynyt. Tässä on peilikaapit. Sitten tässä on lattiassa tämmönen jälki. Täällä on lattiassa tämmöisiä jälkiä. Sitten tiskikaapin päällä, taikka tämän astiatason päällä. Miksi tätä nyt sanoisi? On tämmöistä epämääräistä jälkeä. Täällä ei ilmeisesti ole sähköjä kytketty päälle. Tässä on keittiön tila. Tästä on näkymä Insinöörin kadulle. Siinä on hotelli Hermika heti ulkona. Autot voi parkkeerata tuohon niin kuin allekirjoittanutkin. Niin tässä on veikeä, että keittiöstä näkee sitten tosiaan niin sanotusti olohuoneeseen lävitte. Tällaista. Siinä on nämä kaapit. Tuossa on patterin alla jotain ruskeita. Eli tässä on keittiökaapistot ja ulkotila siellä. Mutta mennään nyt tähän vielä katsomaan. Tässä on olohuone. Ilmeisesti jonkinlainen makkari. Kaapit. Hyllyt. Tuntuu ainakin noin. Toimiva. Joo, siinä on Mikon talot sitten päädyssä. Ja tässä on jonkinlainen parvekekin. Tässä. Tässä on parvekkeen oven edessä tämmöistä pientä. Eiköhän tällä esittelyllä karkeasti. Eli tästä on olohuone, makkari tuossa oikealla, keittiöön toi rakone ja keittiö